Rautavahar Sharksupilta terve! Tässä videossa käydään läpi Sharkin Tourin lauta kooltaan 12.6 × 34 × 6. Ensiksi hieman Sharkista. Sharkkihan on tosiaan premium-tason suppilaita valmistaja ja Suomessa yksi suosituimpia suppilaita valmistajia, eikä ihme, koska Sharkin laatu niin rakenteellisesti kuin materiaalin puolesta on sitä, mitä kaikilla huippuvalmistajilla on. Lauvat on todella jämäkköjä, todella kestäviä ja ominaisuudet on varmasti kohillaan. Mutta silti mikä on kiva, niin Sharkki on sitten taas hinnaltaan tässä sarjassa siellä edullisemmassa päässä. Ja mistä se johtuu? Siitä, että Shark on itse asiassa itse tehdas. Eli Sharkki ei ole eurooppalainen brändi, sen takana vaan itse se tehdas, josta sitten suoraan laudat tänne Suomeen tulee, niin sillä saadaan hintatasoa Sharkilla vähän järkevämmäksi. Sitten Touring-laudat. Sharkiltahan löytyy useamman levyinen 12-kutoinen Touring-lauta, ja tässä meillä on malliston levein, eli 34 tuumaa leveä lauta, ja sitä myöten myöskin Sharkin näistä normaalilaudoista se kaikkeista kantavin malli. Eli meillä esimerkiksi suositeltu maksimipaino on plus 125 kiloa ja lauvan kantavuus on plus 250 kiloa. Kantavuushan on sinänsä suhteellisen merkityksetön tieto laudoissa, vaan justiinsa se suositeltu suppaajan paino. Ja tässäkin meillä se suosituspaino tulee siitä, että minkä kokoisella harrastajalla lajin aloittaminen tällä laudalla on vielä mukavaa, eikä niinkään, että minkä kokoisen harrastajan alla lauta vielä kelluu, niin kuin valitettavan monesti näissä ilmoitetaan. Sitten tämä 34 leveä touringi, niin kenelle ja mihin? No ensinnäkin tietysti, niin kuin kaikki touringlaudat, niin on suppaajille, jotka haluaa vähän retkeillä. Enkä tarkoita sitä, että on pakko tehdä viikonretkiä. Toki, jos haluaa, niin tämä on siihen upea vehje. Mutta pienemmätkin retket, koska tämmöinen pitkä virtaviivainen muoto tekee sen, että se lauta kulkee paremmin suoraan ja vähemmän sitä mutkittelua, mikä sitten taas allroundilaudoissa on tuttua. Sitten tämä 34 leveä on sillä, että tähän voidaan laittaa sitten reilusti justiinsa painoa. Ja tyypillinen tällaisen lauan hankkija on esimerkiksi, jos tykkää retkeillä pitkiä retkiä, eli on ihan niin kuin telttavarusteita ja kaikkea sellaista, jota varten täällä on kuormaremmit edessä ja kuormaremmit takana, että se lasti saadaan tasaisesti siihen. Myös hyvin tyypillinen on tällaisella ostaja henkilöt, jotka tykkää tosi paljon käydä koiran tai lasten kanssa suppailemassa. Ja ei siinä, etteikö moni muunkin lauta kantaisi sitä painoa, mutta sitten tämmöinen leveämpi touringilauta on siinä, että jos se matkustaja vaikka päättää pikkusen siinä asentoa vaihtaa tai hieman hypähellä, niin silloin se tasapaino pysyy tällä laualla tosi hyvänä. Sanotaanko, että jos ihan normaaliin retkeilevään suppailuun olet etsimässä lautaa, jota pääsääntöisesti käytetään siten, että siinä on vain yksi ihminen kyydissä ja satunnaisesti matkustajan kanssa, niin silloin tämä lauta on ehkä aavistuksen turhan leveä, että siihen löytyy sitten 32 ja 30 tuumasta, jotka on parempia vaihtoehtoja. Mutta justiinsa, jos halutaan maksimoida vakaus, maksimoida kantavuus, mutta siltikin nauttia niistä pitkistä retkistä, niin 12.6.34 on upea valinta. Sitten tosiaan, niin kuin sanoin, niin Sharkki Premium-merkkinä, niin ei pelkästään ne materiaalit ja rakenne, mutta sitten myöskin se yksityiskohtiin keskittyminen. Tosiaan remmit löytyy edestä ja takaa. Sitten tälle vuodelle deckpadi, väri on vaihtunut, jotta saadaan pidettyä se paremmin puhtaana tai että lika ei niinkään näy. Sitten löytyy yksityiskohtia deckpadista, josta on justiinsa hyvä jalan paikkaa hakea, että tietyissä tilanteissa, jos haluaa olla etempänä ja takempana, niin tietää missä kohdassa se on. Jokaisesta Sharkin lauasta löytyy nykyään tailpadin perästä tuollainen kickteili, eli korotettu se matto. Ja siinä vaiheessa, kun on valmis vähän pitämään niin kuin erilaista hauskaa suppaillessa ja haastaa itseä esimerkiksi pivot-käännöksillä, niin silloin kun lähdetään sitä takajalkaa hakemaan tuolle perään, niin tuo kickteili on itse asiassa tosi kiva, koska sä tunnet, missä se perä tulee vastaan ilman, että sun tarvii katsoa sinne. Pieni juttu, mutta siinä tilanteessa siitä on iso apu. Ja sellaisia. Sitten varusteet. Sharkin lauoissa on sitten sitä samaa tasoa, eli ensimmäisenä laudan mukana toimitetaan hiilikuitumela, joka on sillä tavalla, että meillä on melan varsi hiilikuitua, ja toki se säästää painossa,
Mutta sitten mistä itse esimerkiksi hiilikuitumallista tykkään tosi paljon on se, että miltä se tuntuu käteen. Että varsinkin alkukesän ja loppukesän niinä vähän viileämpinä päivinä kuin että tarviiko hanskat vai eikö tarvi, niin hiilikuitumelaa kylmenee merkittävästi vähemmän kuin alumiinimela, jolloin se pysyy mukavana avokäsin pidempään. Melassa on muovinen lapa, ihan siitä, että sitten ei tarvi olla myöskään niin tarkkana tämän kanssa, että jos se kopsahtelee vähän kiviin tai sillä ottaa tukea, että sieltä sitten hiilikuidun palasia lentelisi. Että tietysti meidän valikoimista löytyy myös sitten täyshiilikuitumela, jos haluaa siihen panostaa, mutta mukana on tällainen, joka sitten on tietysti säädettävä ja kolmeen osaan menevä, jotta se sitten tuonne reppuun helposti saadaan. Sharkin lautojen mukana tulee kierrätysmateriaalista valmistettu todella korkealaatuinen reppu, eli ihan olkaimista, pehmusteista, ergonomiasta asti on pitkälle viimeistelty, mahtuu kaikki tarvikkeet sinne sisälle, ja kivana juttuna niin pohjassa on myöskin renkaat, eli kaupungista tai teillä on mukavampi sitten monestikin vetää sitä laukkua perässä, kuin että heittää se selkää. Sitten pumppu, niin tässäkin on menty niin sanotusti nupit kaakossa, eli käytössä on Sharkin superpumppu, jonka valmistajana on Bravo, ja tämä Bravon superpumppuhan on testivoittaja suppipumpuissa. Ja erityisesti, minkä itse olen huomannut tässä, niin se tämän pumpun hyvyys tulee siinä vaiheessa, kun ne alkaa olemaan ne kohtuullisen korkeat paineet, että justiinsa kevyempi harrastaja saa helpommalla tämän pumpun avulla ne korkeat paineet siihen lautaan. Ja tässä pumpussa on sitten vielä justiinsa yksityiskohtia, että tämä saadaan pienempään kokoon, jotta se on helpompi tuonne reppuun sitten laittaa. Ja pienellä aasinsillalla tästä sitten pumpusta paineisiin, niin siinähän on sitten tässä Sharkin lauassa tosiaan se taas yksi esimerkki korkeasta laadusta. Eli Sharkin lauta kestää 25 PSI:n paineen, eli valtavan paineen. Mutta mikä tässä on se tärkein asia, niin Sharkin lautien suosituspaine on vain 15 PSI:tä. Ja tässä vaiheessa moni voi miettiä, että onko sitten kyse laatulaudasta, koska monesti edullisemman päällä laudat on justiinsa niin kuin matalimmilla paineilla. Niin tässä meneekin itse asiassa niin, koska se rakenne on niin hyvä, että valtaosalle harrastajista se 15 PSI:n paine on riittävä, että se lauta on täysin jämäkkä. Että vaikka se kestää sen 25 PSI:tä, niin hyvin harva tarvii tässä laudassa sitä 25 PSI:tä, joka sitten tarkoittaa sitä, että vähemmällä vaivalla tämä lauta on täydessä iskussaan sitten sinne rientoihin. Ja Sharkin lauan vakaudesta tai suuntavakaudesta itse asiassa vastaa Sharkin Quick Fix Evä. Ja tämä on Sharkin ihan itsensä kehittämä innovaatio, jossa on lähdetty hakemaan helposti kiinnitettävää evää, jossa ei olisi mitään osia, mitkä voi tippua sinne veteen tai rantahiekkaan. Eli näissä evän kärki liuutetaan eväboksiin ja sitten painetaan evä sinne ja vedetään taaksepäin, jolloin se sinne lukittuu ja sitten se saadaan siitä helposti pois. Se, mistä itse tykkään tässä, on se, että Sharkin Quick Fix eväboksi on yhteensopiva myöskin hyvin yleisesti laatulaudoissa käytetyn US-box-evän kanssa. Eli justiinsa esimerkiksi, jos Sharkin evä sattuu menemään hukkaan, eikä sitä Sharkin omaa evää ole siitä heti miten jostain saatavilla, niin sitten kuitenkin tämä US-boksi on kans, niin sitten lisää mahdollisuuksia löytää ne varaosat hyvin, jos sikseen tulee. Turvallisuudesta laudassa vastaa karkuremmi, ja tämä on hyvin tärkeä juttu, eli meidän kanta asiannointi, tämä on aika lailla pakollinen suppailuvaruste. Ajatellaan sellaista tilannetta, että horjahtaa laualta nuri ja pikku tuulen puuska tulee ja lähtee lautaa viemään, niin tämä ansiosta se ei pari metriä kauemmas mene. Tosi tärkeä kampe tulee laudoissa mukana. Sitten, mikäli sitten sattuu lautaan jotain tulemaan, esimerkiksi osuu vaikka laiturin reunassa olevaan naulaan tai ruuviin tai tikkuun, niin ei syytä huoleen. Mukana tulee liima ja sitten tulee
paikkamateriaaleja, jolla sitten se lauvo pystyy ihan siellä kotona itse korjailemaan. Lauvothan on todella jämäkkiä, että helpolla sitä reikää ei siihen saa, mutta aina välillä toki sattuu näitäkin. Sitten mukana on myöskin eväavain, eli justiinsa jos esimerkiksi venttiiliavain, niin sattuu vaikka sellainen, että venttiili pikkusen löystyy, niin sitten sieltä saattaa venttiilin reunasta hissukseen tulla ilmaa pois. Ja yli 90 tällaista tapauksista ratkeaa ihan sillä, että kiristetään se evä tai löysetään pikkusen asemojaan se ja kiristetään uudelleen. Niin kaikki tällaiset pystytään tällä korjaussetillä laittamaan. Tietään kokemuksesta, että tilanteet, missä suplautailija varsinkin näiden laatulautojen kanssa tarvisi varsinaisesti laudan korjaajaa, on äärettömän harvinaisia. Aika lailla kaikki saadaan tällä korjattua. Sitten laudan mukana toimitetaan vedenpitävä kännykkäpussi. Tärkeä turvavaruste toki tämä, jos jotakin sattuu, niin pystyy soittamaan apua, mutta myöskin sitten mukava, että voi taltioida niitä kivoja hetkiä sieltä suppailureissulta. Eli tästähän pystyt käyttämään kännykkää läpi ja ottamaan kuvia sitten tämän pussin, tai kun on puhelin pussissa. Ja sitten viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäpätöisimpänä, kaikkien lautojen mukana tulee meidän tekemä suomenkielinen ohjeistus, jossa ensin on mitä ottaa huomioon ennen vesille lähtöä, laudan pumppaus ja valmistelu, turvallisuus suppaillessa, mitä muita turvallisuusvarusteita on hyvä huomioida. Ja sitten toisella puolella on ihan tällainen yksinkertainen suppailu, tekniikkavinkit, eli kuinka lähdetään liikkeelle, kuinka melotaan, kuinka noustaan pystyyn ja näin päin pois, että se sun uusi harrastus lähtee sitten mahdollisimman sujuvasti liikenteeseen. Jälleenmyyjät ja lisätietoja laudoista löydät www.lappis.fi ja sitä myöten voit ottaa myöskin yhteyttä, jos et ole ihan varma, että mikä se olisi se oikea lauta, olisiko se tämmöinen tourinki, olisiko mahdollisesti vähän kapeampi tourinki tai allroundi tai mikä tahansa muu, niin ota yhteyttä. Me ollaan hyvin intohimoisia harrastajia, itse ollaan käytetty näitä kaikkia ja monia muita. Pystytään hyvin kertomaan, että missä käytännössä minkäkin laudan edut ja haitat tulevat esille ja siitä sitten voidaan pähkäillä, että mikä se oikea lauta on just sulle. Hei, aivan mahtavaa, kun jaksoit katsoa videon loppuun. Toivottavasti nähdään jossain rannalla vesillä harrastaessa. Moi moi!